pinnalle ja nyt on aika ottaa se sitten pois. Mulla on tämmöset laput, jolla mä pyyhin kosteutetut kasvosienet. Nyt mä otan tän pois. Kasvomuden. Mudan kanssa pitää olla sillä tavalla tarkka, että tiedän kuivaihoisia ihmisiä, ystäviäni, jotka sanoo, että ne on herkkiä tälle mudalle, että aiheuttaa niille allergisen reaktio. Välttämättä on allerginen reaktio, mutta se iho on vaan niin herkkä tälle mudalle. Yleensä se menee ohitte ja myös niin, että sitten kun sitä käyttää, niin iho tottuu mudaan. Nyt on kyllä puhdas olo. Ihan hirveä. Lopuksi vielä annan iholleni kosteutta tämmöisellä moistureistillä, joka tuo hyaluronihappoa mun iholle ja kosteuttaa. Sitoo myös kosteutta. Se sitoo tonne ihon sisälle kosteutta. No. Nyt sen kuivua. Katsotaan taas hetken.